Seikkailija Simo Belmont karkoitti vuosikymmeniä sitten Lordi Draculan 3 Castlevaniasta. Nyt vuonna 1749 Simo on jo vetäytynyt eläkkeelle ja asustelee entisessä peruskorjatussa mökissään. Simon luona asuu myös hänen pojanpoikansa Justus, jota Simo on kouluttanut Belmontin suvun perinteiden mukaan. Sitten eräänä päivänä Simon luo saapui kirjailija, joka halusi kirjoittaa Simon elämäkerran. Simo hyväksyi sopimuksen ja lupasi kertoa kirjailijalle kaikista 3 seikkailustaan Castlevaniaan. Simo aloitti tarinansa vuodesta 1691, jolloin hän ensimmäisen kerran kohtasi Lordi Draculan. Tuolloin Dracula kuitenkin onnistui pakenemaan teleporttinsa kautta toiseen ulottuvuuteen. 2 vuotta myöhemmin Simolla oli apunaan velho Feiring ja antimagiatalismaani, kun hän jälleen saapui Draculan linnaan. Simo luuli tuhonneensa Draculan, koska tämä haihtui savuna ilmaan. 5 vuotta myöhemmin Simo alkoi jälleen epäillä pahuuden palanneen Vanian maahan. Alueella liikkui yhä useammin epäkuolleita zombeja, ja huhupuheet kertoivat puutynnyrikaupan vilkastuneen. Eräänä päivänä sitten saapui vieraita Castlevaniasta, ja heillä oli Simo Belmontille tehtävä. Vampyyrit olivat vallanneet Castlevanian. Simo otti tehtävän vastaan ja lupasi karkottaa vampyyrit. Ennen matkalle lähtöä Simon oli kuitenkin tutustuttava Vanian viimeisimpään karttapäivitykseen. Simon vanha paskova kaakki ei kuitenkaan ollut halukas lähtemään matkalle, vaan jäi jääräpäisesti syömään kukkia. Simon ei auttanut muu kuin lähteä kävellen matkaan. Simo käytti merirosvojen lauttapalvelua ja saapuikin pian Castlevanian linnalle. Perillä Simo näki, että Dracula on palannut ja että linnaa vartioi nyt epäkuolleet zombiet. Simo tappoi hetkeäkään epäröimättä ensimmäisen näkemänsä zombin ja avasi sen kuljettaman puutynnyrin. Tynnyristä Simo löysi kauhukseen kuolleen kaupunkilaisen. Simo eteni syvemmälle linnaan ja kohtasi Draculan manaamia olioita. Simolle selvisi, että Draculan joukot tappoivat kaupunkilaisia ja pullottivat näiden verta vampyyreille varastoon. Simo eteni voitokkaasti ja tuhosi Draculan palvelijat. Linnan kellareista Simo löysi vanhan ystävänsä velho Feiringin vangittuna. Velho kertoi, että Simon pitäisi nopeasti löytää Draculan puutynnyri ennen auringon laskua. Velho lähti etsimään jotain asetta Draculaa vastaan, ja Simo alkoi tutkia kellareita löytääkseen Draculan päiväaikaisen leposijan. Auringon jo laskiessa Simo löysi lukuisia puutynnyreitä. Yllättäen Simo kuuli tutun äänen takaansa. Lordi Dracula oli saanut verivihollisensa ansaan. Onneksi Simolla oli antimagiatalismani tallella ja niinpä Dracula ei voinut taikoa häntä lainkaan. Tämän huomatessaan Dracula heitti sauvansa syrjään ja kävi Simon kimppuun käsivoimin. Pian siinä olisikin Simolta henki mennyt, ellei velho olisi palannut auttamaan. Velho teki ristinmerkin hakusta ja kepistä, ja näin Lordi Dracula joutui pakenemaan paikalta. Simo oli ihmeissään, sillä hän ei tiennytkään, että vampyyrit pelkäisivät ristinmerkkiä. Velho paljasti, että eivät ne pelkääkään, hänellä vain oli taskussa mukana kehnolaatuinen saarioisen verilettu. Sitten Simo ja velho virittivät ansan.
ja saivat Draculan vangittua. He laittoivat Draculan kiviseen arkkuun ja peittivät arkun saarioisen Jaakon syömäkelvottomilla veriletuilla. Simo lopetti tarinansa kertoen, että sen koomin ei Vaniassa ole nähty Draculaa, vampyyrejä eikä epäkuolleita, ja rauha on vallinnut maassa 10 vuosia. Kirjailija kiitti Simoa tarinasta, mutta sitten hän vetäisi esiin puukon ja iski Simon kuoliaaksi. Kirjailija olikin Lordi Dracula, joka viimein sai kostonsa.